Tänään kalastellaan haukia. Mä kävin täällä reilu viikko sitten ja silloin vesi ei ollut näin korkealla mitä nyt on. Ja kevät on edennyt. Nyt on tänäänkin ollut kylmää, eilen sitä on vettä, mutta tänään näyttää sitä aurinko alkaa paistelemaan. Ja sehän voi tarkoittaa sitä, että kevät etenee ja kalat alkaa syömään. Eli nyt kalastellaan tämmöisiä rantamatalia. Tuosta menee virta ohi, siellä virtaa paljon vettä. Ja tämmönen virtavesi houkuttelee keväällä kaloja. Ne hauet tuolla virrassa ole kuitenkaan, ne löytyy tästä vähän reunoilta. Ne etsii kutupaikkaa vielä, hauet ei ole alkanut vielä kutemaan, nyt on niin aikainen kevät tässä vielä. Eli koitaan saada se ennätyshauki, nyt olisi hyvät mahdollisuudet siihen, koska hauen kutu ei ole vielä alkanut. Ja jos ajatellaan, että saisi vaikka hauki, jos saisin saman mittaisen hauen, mitä minun pisin hauki 1,14 metriä, niin todennäköisesti se olisi reilusti yli 10 kiloa. Sitähän saa aina haaveilla, sitähän se on. Meillä on tietenkin live mukana, tuolla me vähän löydetään jotakin kaloja. Mutta jos sulla ei live-luotaimia ole, niin lähdet kiertämään näitä rantamatalia ja tämmöisiä tyyniä paikkoja, missä ei virtaa, niin sieltä saattaa löytyä joku hauki. Ja ainakin aikaisempina vuosina niitä on löytynyt, vaikka ei luotaimia ole ollut mukana. Veneenä mulla on tää soutuvene tässä nyt, eli tää on vähän parempi, jos on virtavettä, niin tää liikkuu paremmin täällä. Ja sitten tää on vähän vaimempi mitä lasikuitu. Siellä on sädejä, jerkkejä ja kamerajalakaa ja haavia ja tuossa on toinen vapaa ja siinä on luotain. Piuhat menee, mulla on akut ja muut systeemit on tuolla. Saadaan vähän tasapainoon tää hommaa ja Tuosta lähdetään noita reunoja heittelemään. Tuosta ajelin, idänsä tuolta tulin ja kiertelin tähän ja tuossa tulee makeasti virta ohi. Siihen jää semmonen tyynipaikka tuohon. Niin nämä on semmoisia selkeitä kalapaikkoja, mistä ne kalat löytyy tähän aikaan vuodesta. Ja tästä nyt liveestä jos katsotaan, niin tämä pohja on tosi epätasainen. Jos siellä joku hauki makkaa jonkun mättää vieressä, niin eihän sitä tästä välttämättä edes erota. Mutta sitten tuolla saattaa olla, vaikka tuolla näkyy, siellä on muutama lahna tuolla. Ne on pikkusen pohjasta irti. Ja sitten jos vene on paikallaan, niin ne liikkuu siellä ja ne erottaa. Tää on melkein nyt tässä tähän aikaan vuodesta, varsinkin nämä matalat on tämmöisiä paikkoja, että ei näitä livettämällä voi niinku selvittää, että missä ne kalat on. Koska tuohon jää niin paljon tommosia piilopaikkoja. Tässä on tämmöistä mättää ja tuonne jää tämmönen varjo tuonne taakse ja sinne ei näe tuonne varjoalueelle muuta kuin sillä, että sä ajat siihen päälle. Ja sitten jos siinä on hauki, niin sehän lähtee karkuun. Eli hauki syö vielä ennen kuin sillä on kutuaikaa ja sitten kun sillä on kutu päällä, niin se ei syö. Tuollakin noissa rantamatalissa vesi lämpenee tosi paljon ja kutu tapahtuu siellä ja sitten ne tulee tähän syömään ja kesän mittaan osa lähtee merelle ja sitten osa painuu tänne syvemmälle, kun siinä on väylä menee tuossa ja jos jotakin monttuja, niin ne menee sitten sinne. Nyt aletaan kalastelleen niitä. Tulipa äkäinen tärppi. Tuolta matalasta löi. Mä oon sieltä heittänyt jo monta kertaa sinne, mutta siellä ei aikaisemmin ei oo tärppiä. Otanpa se irti. Kevään ensimmäinen haukitärppi. Tai sain mä viime viikolla hauen, mutta se tuli morrilla. Tää on nyt ensimmäinen hauki, kun ollaan haukikalassa. Se oli semmonen ehkä pari kiloa. En ehtinyt nähdä, että oliko kuin pyöriä mahaa, mutta kai siellä on mätiä vielä. Tuskin ne vielä alkanut kutemaan. Tässä on ympärillä semmonen iso lahanaparvi. Mä oon koittanut sieltä nyt lahanaparven reunalta löytää noita haukia, mutta ei noita ton mittaisia haukia ei oikein erota. Sitten vettä on tosi vähän. Ei oikein luotaimella näe muuta kuin näkee, että jotakin kaloja siellä ehkä on, mutta ei pysty erottelemaan, että mitä kalaa sillä on. Mä mietin, että pystyykö mä tässä seisaltaan kalastaa.
Jon Pootti on paljon vakaampi kuin tämä, mutta kyllä se yksin menee, mutta sitten se 2 on, niin sitä ei tule mitään. Heitelläpä menemään, katsotaan, että jos tulisi joku kala. Kevät lämpenee ja kalat alkaa syömään, niin sehän on vaan hyvä juttu. Näytti, että jäät lähtee aikaisin, mutta sitten tuli tommonen viileä jakso tuohon väliin ja nyt onneksi lämpenee tämä ja pääsee kunnolla kalastaa haukia. Kyllä täällä pilkkihalari pitää kuitenkin olla, ei täällä niin lämmin ehkä ole. Sehän luppaili, että se tuulee tänään joku 6 metriä, puuskassa yli 10. Mutta ei se vielä ole tähän vaikuttanut. Mereltä päivähän tuulee. Mä nyt heittelen tämmöstä Firetikerin väristä. Tässä on vähän sinertävää. Mä oon huomannut monesti tummaa vettä ja sininenkin on hyvä, tai sinertävät värit. Ja sitten se on vähän myöskin räikeä, koska on tumma vesi, niin se näkyy tuolla hyvin. On mulla tuolla isojakin lötköjä, mitkä painaa 150 grammaa, mutta ne on niin raskaita heittää, ettei viitti alkaa sitä. Vaihdetaan niihin isompiin sitten jossakin vaiheessa, jos sillä tuntuu. Tässä nyt on tullut heitettyä aika paljon tyhjää. Lähdin käymään tässä vähän merelle päin. On tää niin soutuvene hyvä, tässäkö vähän virtaa. Mut katsotaan, jos saat jotakin kallaa. Pidetään lounastauko. Merimetso. Tässä on sitten kantapalat, suolalihaa ja tulee tähän videolle tää lounastauko aika äkkiä, kun ei ole nyt oikein kaloja löytynyt, mutta kello on 4:30 ja tässä nyt on semmonen ainakin 5 tuntia vielä aikaa kalastaa. Mä luulen, että mä jätän tämän ihan jokisuiston tästä, mä menen tuohon pikkusen ylemmäs ja kokeillaan sieltä uudestaan. Tässä on se hankala, että tää on niin leviä. En mä tiedä missä täällä pitäisi kallaa, tai missä pitäisi kalastaa. Pitäisikö se mennä siihen, missä ne lahanat oli. Hyvän näköisiä paloja. Äsken joku huusi tuossa rannalla, että filmaaksaa. Sitten mä sanoin, että en. No mikä sulla sitten on siinä? Mä sanoin, kamera. Sitten mä sanoin, että pitää olla valmiina, jos kala tulee. Saahan täällä filmata. Voitais lyödä tähän parkkiin. Ei olla vielä ihan siinä missä lahanat oli, mutta tässä... Katsotaan, olisiko tässäkin lahnoja. Maukasta. Mä syön nämä eväät tässä ja jatketaan sitten hommia. Tuossa näkyy, sinne menee muutama särkikala. Niitä ei oikein erota sieltä, mutta sitten jos tämä kuva pysyy paikallaan, niin sitten sä huomaat ne sieltä. Siellä niitä on loppupeleissä, jos ajelee tuolla, niitä on vähän joka puolella. Vähän lyhyt oli tuo viime yön, ottanut pikku päikkäreitä tässä menneessä. Merelläkin voisi pilkkiä vielä varmaan ja mä oon täällä haukia pyytämässä. 1 week later. En tiedä, ei tullut vielä 10 kilosta, mutta katsotaan, että löytyisikö. Jatketaan etsintöjä. Kato, sitä löi hauki. Olipa nopea väsytys, se otti ihan venneen vierestä kiinni. Mä oon monta tuntia kalastanut tässä ja ei ollut mitään tapahtunut. Sieltä löi virran reunasta. Onpa laiha kala. On joku lyönyt. Ei se ainakaan mätiä ole tuolla, mutta en mä kyllä usko, että se olisi kutenutkaan vielä. Tässä vähän tuuleskelee ja koittanut löytää näitä kaloja. Niin sieltä sädi pois. Eipä takaisin uima. Ei oo hauet oikein herännyt vielä. Tuo tuli virran reunasta tuosta ja siinä on lahanaparvia. Niitä on aina kun löytyy sopivan tyynin paikka, niin keväällä ne kerääntyy semmosia tyynin paikkoihin ja sieltä lähtee pikkuhiljaa kutupaikoille. Ja otti tämmösen oranssia. Nämähän kelepaa tämmöset kirkkaat värit keväällä. Ja tää on aika laiska potkunen, mutta ei se haittaa. Keväällä ei tarvitse kovin kovaa potkunen uisti olla. Semmonen sopivan letkeä, niin se kyllä kelepaa. Löikö toinen hauki? Sieltähän löi toinen. Se tuli samalla sädillä. Heippa! Jotenkin mä ajattelin, että se oli sattuman hauki mikä tuli, mutta ei kai se varmaan oo. Mietin, jos se olisikin haukiparvi eikä lahanaparvi.
Tuo kävi pari kertaa ottaa ennen kuin se tarttui kunnolla. Siinä saattaisi olla hauki tuossa ruudussa meillä. Joku jäälautan jämä menee vielä täällä. Kato. Taas kävi ottaa. Samasta kohtaa, mistä otti tuo edellinen. Täällä on tämmöistä pikkuhaukia. Onko se sitten haukiparvi eikä lahanaparvi? En tiedä. Pitää välillä katsoa tuonne ylöspäin, kun se tulee tommosia pikkulauttoja vielä, se vähän kolisee tuohon veneeseen. Otanpa tuu varovasti irti. Heippa! Siinä oli haukikauden aloitusta. Ja oranssilla sädillä taas. Sillä on tullut ennenkin isoja haukia. Se ensimmäinen reissu oli osittain. No se oli sellainen tutkimusmatka taas. Oltiin semmoisilla paikoilla, missä en ole ikinä käynyt. Ja jotenkin jo samoilla joilla on paljon tullut kuljettua, mutta tavallaan ihan uusia paikkoja kävin kiertää. Varmaan siinä alakuvuodesta lähempää merta löytyy, tai alakukauesta löytyy, mutta nehän hauetkin nousee jokia pitkin. Siinä missä lohet ja taimenetkin, siitä on jopa tutkimustuloksia, että ne saattaa vaeltaa pitkiäkin matkoja. Siitä mä oon lukenut aina jostakin eräilehestä tai jostakin, mistä milloinkin sitä aihetta on tutkittu. Eli hauki saattaa vaeltaa joessa pitkällekin, jos nyt pääsee vaeltaa. Että vaikka Pyhäjoella esimerkiksi, niin jos se on syntynyt siellä ylempänä, niin se kyllä vaeltaa takaisin sinne, jos se käy meressä. Mutta ei sitä ei niin paljon ole tutkittu mitään lohenvaelluksia tällä, mutta kyllä se haukikin saattaa vaeltaa. Eli oranssilla sädillä alkuun ja sillä tuli joku kala ja Pyhäjoelta olisi varmaan tullut enemmänkin, mutta mä mietin, että olisiko se pitänyt kalastaa hitaampaa tai vähän eri paikkoja. Mutta siellä oli sen verran kova se virtaus, että sieltä ei oikein löytynyt tyynestä muuta kuin lahanaa ja sitten sieltä en saanut haukia, että en tiedä sitten mistä ne olisi ihan alkukauteen löytynyt. Nythän keväämällä sitten tai lähempänä kesää, niin ne löytyy sieltä koskien alta, ne menee sinne syömään ja niitä voi sitten sieltä löytää. Ja samoilla vinkkeillä oikeastaan se on sama mihin päin tässä nyt menee, niin aika samat paikat ne toimii ympäri vuoden. Että jos oppii jollakin joella kalasta, niin ei se tarvitse muuta kuin katsoa samantyyppisiä paikkoja jostakin muualta ja sitten ne löytyy ne kalapaikat. Mutta me voidaan siitä puhua sitten enempi jossakin ihan omalla videolla, että miten ne löytyy. Ja jos on rantakalasta ja itse asiassa voisi tehdä sillain, että mä voisin kuvata videon, että miten sä löydät haukipaikkoja ja miten voisi saada niin kuin isoja haukia alkuvuodesta. Voitaisiin sitä kokeilla, kun jotakin haukia on tullut ihan rannalta pyytämällä. Veneellä tietenkin pääsee moneen paikkaan, mutta sitten taas niin kuin Pyhäjoellakin se on suht kapia sieltä, no alaosilta leviää, mutta yläosalta kun se vähän kapenee, niin se on aika helppo kalastaa myöskin rannalta. Ja sielläkin tiettyjä paikkoja tulee kierrettyä, että paljon on semmoisia alueita, missä ei ole käynyt ja semmoista. Mutta ensi kerralla lisää hauenkalastusta. Tästä se alkaa. Linnut laulaa ja kevät etenee. Palataan ensi kerralla. Kiitoksia. Moi moi.